Hyvää aamupäivää kaikille linjalla olijoille. Äänessä on Alanderin Juha, toimin Suomen palopäällystöliiton varautuminen ja väestönsuojelujaoksen varapuheenjohtajana. Ja meidän varsinainen puheenjohtaja on tähän tilaisuuteen estynyt tulemasta avaussanoja sanoa, joten tässä nopeasti teitä siinäkin ominaisuudessa ja toisena esittäjänä tässä päivän aiheessa tervehdin. Eli tänään tosiaan aiheena EU:n Copernicus-satelliittijärjestelmä kautta kyvykkyys, ja puhujina on allekirjoittanut. Tällä hetkellä on virkavapaalla tuolta Kanta-Hämeen pelastuslaitokselta on opiskelemassa, eli fyysisesti puhun teille täältä Santahaminasta tällä hetkellä. Ja sitten on Joni Henttu-Lapin aluehallintovirastosta, ja Joni sitten ottaa tuossa puolivälissä esitystä viestikapulan. Mennään ensimmäiseen diaan. Eli hieman taustaa, mistä on kysymys, kun puhutaan Copernicuksesta. Eli Euroopan unioni päätti rakentaa omaa tämmöistä erityisesti siviiliyhteiskuntaa palvelevaa satelliittikyvykkyyttä vuosituhannen alussa, ja vuosi 2014 oli siinä mielessä merkittävä, että silloin laukastiin ensimmäinen tämän laivaston satelliitti Sentinel-1, ja se on ollut niin kuin lähtölaukaus tälle kyvykkyyden rakentamiselle. Tällä hetkellä järjestelmä koostuu satelliittilaivastosta, englanniksi puhutaan fleetistä, ja nämä Sentinel-satelliittien järjestysluvussa on päästy nyt jo lukuun 6, ja ohjelman tarkoitus on saada vielä lisää satelliitteja taivaalle vuoteen 2030 mennessä, ja mitä enemmän satelliitteja, niin se parantaa sitten tuota tarkkuutta ja nopeutta ja kyvykkyyttä sitten tälle satelliittitoiminnalle. Ja sinänsä aina joskus ihmiset kysyy, että miten tässä toi niin kun, safety security -aspekti menee, että onko tämä niin kun kovaa turvallisuutta, sotilasturvallisuutta, sen tyyppistä. Niin nämä on siviilisatelliitteja, ja ohjelman tavoite ennen kaikkea on tuottaa niin kun Euroopan unionin jäsenmaille siviiliyhteiskuntaa palvelevaa satelliittipalvelua. Katsotaan tuossa kohta, mitä kaikkea se sitten käytännössä tarkoittaa. Mutta on julkisrahoitteista ja julkista toimintaa, ja tämä kuvamateriaali, muun muassa tänään kun käydään läpi noita tulvakuvia, mitä vaikka Lapista tuossa 2020 keväällä tilattiin, niin ne on aivan meistä jokaisen katseltavissa näin jälkikäteen tuolta Copernicuksen verkkosivuilta, vaikka Copernicus EU lyöty tuohon Googleen, niin sieltä sitten löytyy polut, mistä materiaalia voi katsoa. Eli mitään leimamateriaalia tuolta taivaalta ei niin kuin tämän järjestelmän käyttöön pääsääntöisesti tule. Ehkä poikkeuksena nuo Euroopan yhteisen rajaturvallisuuden Frontexin tilaamat materiaalit sitten. Hieman näistä eri osa-alueista, niin kuin äsken mainitsinkin, eli ohjelmassa on rajattu tällaiset osa-alueet, mihin sitten järjestelmää käytetään, muun muassa ilmakehätutkimus, sitten merialueiden kuvaukset, muun muassa liittyy myös ilmaston lämpenemiseen, miten merialueet, mitä siellä tapahtuu, rantaviivat, veden rajat, tämän tyyppiset. Eli merellistä tutkimusta tuetaan sillä. Sitten äsken mainittiin tuo rajaturvallisuus, eli Frontex-operaatiot, niin niihin voidaan sitten tilata ja halutaan tukea niin kuin Frontex-toimintaa tämän Copernicuksen kautta. Sitten maa-alueita kuvannetaan ihan niin kuin maanviljelyn suorituskykyjen parantamiseksi sillä, että löydetään siihen liittyviä vahvuuksia ja heikkouksia, mitä alueita kannattaa viljellä, onko jotain muutoksia. Ja sitten myös tuommoinen ihan kaupunkisuunnittelu, englanniksi urban planning, niin sen työkaluna myös sitten EU-alueella voidaan käyttää tätä Copernicuksesta saatavaa kuvadataa ja analyysiä. Yksi tärkeä ajankohtainen ilmastonmuutos, eli tähän on tämmöinen C3S, The Copernicus Climate Change Service, myös ympätty osaksi Copernicus
satelliittitoimintaa, eli he keskittyvät juuri käyttäen sitä dataa ja tulkitsemaan sitä dataa siitä näkökulmasta, että mitä voidaan päätellä ilmastonmuutoksesta ja sen vaikutuksista sitten maailmaan. Ja sitten tämä viimeinen, minkä parissa me tänään oikeastaan ollaan, eli sitten kansalliset, ja no nyt onkin siellä tullut kansalliset ja kansalliset, mutta tarkoitus kirjoittaa, että kansalliset ja kansainväliset suuronnettomuudet ja katastrofit, eli tänään muun muassa noista tulvista puhutaan, niin hyvin niin kuin nopeasti he tarjoavat kyvykkyyttä siihen, että ihan se paikallinen pelastusviranomainen niin saa sieltä sitten pyytää kuvamateriaalia ja analyysiä sitten myös ennustetta siitä, että miten vaikka joku tulva kehittyy. Ja tämä nyt on ehkä Suomessa, ja syy miksi tätä webinaaria tästä aiheesta pidetään, niin on ehkä aika heikosti tunnettu osa-alue vielä, tämmöinen kyvykkyys, mikä meillä myös Suomessa sitten kuitenkin pelastusviranomaisina tai ympäristötoimen ihmisinä esimerkiksi, niin on käytettävissä. Ja niin kuin sanoin, niin ne tapaukset, missä Copernicusta on sen kuvamateriaalia käytetty Suomessa, niin rajoittuu pelastustoimen osalta näihin Lapin kevättulviin vuosina 2020. Ja no nyt viime keväänähän siellä nyt ei tulvinutkaan mitenkään merkittävästi, mutta Joni voi siihen tarkentaa hieman omassa esityksessään, mutta käsitykseni mukaan silloinkin materiaalia varotoimena kuitenkin oli pyydetty, kun siitä saatiin hyviä kokemuksia vuonna 2020. Se, että kuinka käytännön tasolla asiat etenee, mitenkä tuota kuvamateriaalia sitten vaikka se paikallinen pelastusviranomainen, joka johtaa sitä tilannetta, niin saa, niin ensimmäinen yhteydenotto tulee tehdä tuonne sisäministeriön päivystäjään, joka on 24/7 tavoitettavissa. Ja hän alkaa sitten sisäministeriön kautta koordinoimaan sitä avunpyyntöä EU:n suuntaan. Eli tuolla Brysselissä sijaitsee tämä EU:n pelastuspalvelun keskus, ERCC, niin pyyntö lähtee sitten Suomelta jäsenvaltiona sinne. Tätä me harjoiteltiin silloin 2020. Mä olin itse tuolla Lapin aluehallintovirastossa kansainvälisen pelastustoimen asiantuntijana toisen henkilön kanssa tukemassa paikallisia pelastusviranomaisia avin pyynnöstä, niin siellä me tätä päästiin sitten harjoittelemaan ihan tätä pyyntöprosessia, eli ensimmäisenä soitettiin tuonne sisäministeriöön ja sieltä sitten saatiin päivystäjä kiinni ja päivystäjä sitten pyysikin meitä, alkoi tekemään paperitöitä omalta osaltaan ja pyysi meitä sitten määrittelemään etukäteen tuo halutun kuvausalueen, eli se oli niin kuin ensimmäinen semmoinen käytännön toimi meiltä ja tämä on niin kuin vakio toimintatapa, että pitää määritellä, että mitä aluetta sitten kuvataan. Eli meidän tarkoitus oli sitten toimittaa sinne se koordinaateilla rajattu alue, mistä sitten, mihin satelliitti kohdistetaan. Eli pitää tehdä ensin kohdennus, että aletaan kuvaamaan sitä. Ja siitä johtuu, että ensimmäiset kuvat saatiin hieman alle vuorokaudessa, koska ensin heidän pitää maasta ohjata satelliitteja niin, että ne sitten tuottaa sen parhaan kuvan siitä alueesta, siitä rajatusta alueesta, mikä on siinä tukipyynnössä määritelty tuonne ERCClle, ja siitä se on mennyt tuonne Copernicus-organisaatioon. Ja sen jälkeen, kun nuo kohdennukset on tehty, ja he on jo ensimmäiset kuvasarjat toimittanut, niin sen jälkeen koettiin, tai meillä ainakin kävi niin, että me saatiin ne seuraavat sitten nopeammin, ja sitten tuossa tukipyynnössä myös sitten niin määriteltiin se, että kuinka pitkään ja millä intervallilla me niitä kuvasarjoja halutaan, mutta vaikka tuollainen tulvatilanne, niin kerran vuorokaudessa on aika niin kuin riittävä siihen sitten, että nähdään sitä tilanteen kehittymistä, että kuinka se vesi on sitten noussut, kuinka laajoja alueita se peittää. Ja sitten nämä ei ole pelkästään kuvia, koska onhan toki niin, että meistä harva on satelliittikuvien tai sitten jo niin kuin hydrologian asiantuntija. Jos me saadaan kuvia, että no tuossa on nyt jokiuoma ja noin se on levinnyt, niin mitä me voidaan siitä päätellä? Meillä harvalla pelastustoimissa riittää ammattitaito niin kuin tehdä siitä sitten johtopäätöksiä. Niin tähän Copernicukseen liittyy myös se, että
He pystyvät tekemään niin kuin suuntaantavia ennusteita siitä tilanteen etenemisestä tietyllä aikavälillä. Eli niihin kuviin oli sitten myös tämän Copernicuksen organisaation kautta, kun ne meille ihan sähköpostilla tuli, ja sitten oli myös sitä nettisivuilta ladattavissa joko siinä selaimessa aukeavana tai pdf-inä, niin sinne oli sitten myös Copernicuksen kautta tehty niin kuin ennusteet siitä, että kuinka se veden tulvan leviäminen niin tulee lähivuorokausina etenemään. Eli siinä mielessä kyse ei ole vain siitä, että saadaan hienoja satelliittikuvia ja sitten kaikki tulkinta jää meille paikallisille, että he tukevat myös siinä ennustamisessa, ennusteen tekemisessä. Kuvista puheen ollen, tässä on juuri tästä 2020 Rovaniemen kohdalta otettu kuva tulvimisesta, ja tässä on sitten täällä on nämä selitteet, ja tänne on sitten myös niin kuin piirretty ennusteita, että tässä on niin kuin tämä uhatuin alue ja ennuste, että se tulee tänne leviään tänne tässä Rovaniemen keskusta ja Saarenkylän välissä olevalle suistoalueelle, niin kuin sitten leviskin ja olikin levinnyt. Eli täältä niin kuin näyttää se kuvamateriaali, että me niin kuin tässä 20 vuoden kevättulvassa niin me tilattiin kuvasarjoja Rovaniemeltä ja Kittilästä ja Muoniosta muun muassa, että mitkä oli niin kuin niitä uhanalaisempia paikkoja tuolle tulvimiselle, niin seurattiin niitä, mutta otin tähän tämän Rovaniemen nyt sitten esimerkiksi. Tämän tyyppistä kuvadataa löytyy, ja sitten Copernicuksen verkkosivuilta, niin nämäkin on ihan tänä päivänä ladattavissa nämä meidän silloin pyytämät kuvasarjat. Ne on tuollainen keisseittäin siellä, että sä pääset katsoa, että mitä on kuvattu. Koska kyseessä ajatus on myös niin kuin läpinäkyvyydestä tässä, että kun tämä on meidän eurooppalaisten veronmaksajien maksamaa julkista toimintaa, niin jokaisella sitten tähän materiaaliin on pääsy, niin niitä voi sieltä sitten katsella. Ja siellä on paljon sivuminen sanoin tietoa myös tästä satelliittilaivastosta ja tuosta teknisestä puolesta, jos sellaista kiinnostusta jollain kuulijalla on siihen perehtyä. Meikäläisen slide viimeinen tässä hieman ehkä näistä tulevaisuuden näkymistä kysymysmerkillä. Eli niin kuin todettu, että tämä meillä Suomessa, ainakaan pelastusviranomaisten keskuudessa, ei ole kovinkaan niin kuin arkipäivästä näiden kyvykkyyksien käyttäminen, mitä Copernicuksen kautta saadaan, niin on pohdittu tuossa Jonin kanssa sitä, että sitä käyttämistä ja käyttötaitoa niin kuin maakunnissa, niin sitä pitäisi kehittää, koska meillä tämmöinen ilmainen työkalu on olemassa. Sitä mä en maininnutkaan, kun ainahan tietysti rahasta myös tulee puhe, niin tämä ei niin kuin maksa tilaajalle mitään. Että tämä on niin kuin meidän verorahoilla maksettua toimintaa, niin tästä ei tule laskua, että sitä sitten kannattaisi hyödyntää siinä mielessä, kun siitä on maksettu. Eli tämä näin, että ylipäätänsä niin kuin meillä olisi jatkossa kyky ja osaaminen tuohon Copernicuksen käyttämiseen, ja tässä kohtaa meillä on koulutuksellinen haaste. Ensimmäisenä voidaan kokea vaikeaksi, että tämä pyynnön tekeminen, kun siinä on monta vaihetta, siinä on näitä kuvausalueiden määrittelyjä, ja sitten kun prosessi menee sisäministeriön kautta, että kelle mä soitan, miten tämä menee, miten nämä määrittelyt tehdään, niin siitä olisi hyvä ehkä luoda jonkinnäköinen kansallinen best practices tai tämmöinen SOP, Standard Operation Procedure, että kuinka niin kuin mennään kansallisesti eri laitoksilla, jos tarvetta on, niin se helpottaisi meidän kaikkien työtä, se lisäisi niin kuin ihmisten ymmärrystä, että tämmöistä dataa on saatavilla, ja sitten kynnys tuon palvelun käyttämiseen olisi hyvin matala, kun tiedettäisiin sitten, että kehen mä otan yhteyttä ja mitenkä mä toimin. Sitten myös se, että jonkinnäköinen kyky ja ymmärrys niistä kuvista, niin sehän pitäisi myös koulutuksellisesti saada sitten, että vaikka niissä nyt onkin sitä analyysiä niissä kuvissa, niin sitten semmoinen tietynlainen niin kuin perusosaaminen, hyvin pintapuolinen olisi toki hyvä olla, että kun sitä kuvamateriaalia saadaan, missä on myös nuo ennusteet sen tilanteen etenemisestä, niin sitten pystyttäisiin sen pohjalta tekemään oikeita johtopäätöksiä. Ja nyt me on puhuttu tulvista, mutta näkisin myös niin, että vaikka puhutaan Kalajoen maastopalo, niin ehkä ei siinä ihan aktiivisessa palovaiheessa, miksei siinäkin, mutta niin kuin jälkikäteenkin, niin se ihan niin kuin, kun tehdään selvityksiä, raportteja,
niin senhän voi jälkikäteenkin pyytää, että tilanteen rauhoittuessa sen kuvauksen, että se saadaan niin kuin myös sitten satelliittikuvana se paloalue sitten dokumentoitu, että mikä se tilanne on ollut vaikka pelastustoiminnan päättyessä. Eli sellaiseen sitten pystyy myös käyttämään. Et sitten kun ajatellaan, että vaikka maastopaloihin meillä on pitkät perinteet niin kuin lentopelastusseuran kautta tehtävän tähystyslentämiseen ja palolentoihin, niin tämähän ei sitä missään nimessä korvaa. Mutta se, että taas lentokoneesta me saadaan aika matalalta sitä tilannekuvaa ja sitä kuvaa siitä alueesta. Et sitten satelliitista saadaan se koko alue kerralla ja semmoinen niin kuin isompi kuva. Eli näin, että nämä ehkä niin kuin, nämä ei sulle toisiaan pois missään nimessä, muun muassa perinteinen lentotähystys ja sitä kautta saatava kuvamateriaali niin kuin sieltä matalammalta, mikä on tarkempaa. Mutta tämä tuo niin kuin semmoisen lisän siihen laajemman yhdellä silmäyksellä näet sitten sen kokonaisuuden, niin siihen tätä myös voi sitten mielestäni käyttää. Ja tässä oikeastaan mun ajatukset, ja tässä kohtaa mä laittaisin viesti Kalikan tuonne napapiirin toiselle puolelle, Jonille. Kiitos Juha, ja no niin, eli mä jatkan oikeastaan nyt tuosta, sovittiin Juhan kanssa, että mä sitten niitä käytännön havaintoja käytännön toteutuksesta nyt oikeastaan kahden vedon osalta täällä Lapin alueella Kopernikuksesta, ja tuossa niin kuin Juha jo näytti tuotetta, että mihin tämä liittyy, mä palaan sitten tuohon myöhemmin, mutta, ja järjestelyihin mitä oli, mutta tuotteet tosiaan näyttää tuolta, ja nyt tietysti oma näkökulma, tai kun me täällä Lapissa, meillä on toimintamalli olemassa, jossa Lapin aluehallintovirasto ja meidän vastuualueemme kootaan ja tuotetaan Lapin alueelta koottua tilannekuvaa ja tilannekatsausta, meillä on tuotteet siinä olemassa, niin meille oikeastaan tämä näkymä, mitä Kopernikus tuottaa, on sitä tasoa, mistä me sitä tietoa sitten esimerkiksi tulvatilanteessa haastetaan, että tuossa oikealla kulmalla on sitten kuva rajahelikopterista tai sitten jos on liikkuvaa kuvaa Cessnasta tärisevää, niin se ei oikein kerro muuta kuin se, että vettä on paljon ja siitä synteesin tai johtopäätösten tekeminen, että miltä Lapin alueella näyttää, että tuo tilanne kehittyy. Ja niin kuin Juha tuossa totesi, niin tuotteet on tuon kaltaisia ja se, että miten näitä niin kuin nyt tässä keväällä 2021 esimerkiksi tulvaviranomaiset ja syke sitten hyödynsi niin kuin käytännössä, niin siihen mä palaan sitten tuolla myöhemmin. Mutta nyt nostoja oikeastaan siitä, että miten me täällä Lapissa sitten toteutettiin tuo Kopernikuksen ikään kuin suorituskyvyn mukaanveto täällä, ja tuo kuva ja rakenne on siitä rakenteesta, mikä meillä täällä aluehallintovirastossa on, eli me puhumme Laavitikestä, meidän tilannekeskus, joka on siis meidän ihan orgaani, joka me niin kuin nostetaan vasteella pystyyn, ja jos jotain kiinnostaa se vaste, niin pelastuslaitoksen kanssa esimerkiksi on sovittu niin, että me olemme 4 tuntia siitä, kun niin pyyntö tulee tuolta Pelijokesta tai pelastustoiminnan johtajalta, niin meillä lähtee sitten nämä tuki niin kuin sitä myöten niin kuin liikkeelle. Ja tuolla rakenteella me pyöritettiin ja pyöritetään pääsääntöisesti, oli tilanne mikä tahansa. Eli virasto, jos näette sen kuva ei ole takana, mutta virastomme siinä takana. Ja Tikessä on johto, vahvuudeltaan 1+1 tilannetoimisto, jossa sitten esimerkiksi 2020, niin Juha ja Koskisen Kimmo oli meillä operaattoreina siinä. Yhteistoimintasuunnittelu oli nyt lähinnä se meidän analyysiosa, jossa oli 5 asiantuntijaa, eli AVIN pelastusylitarkastajia, jotka sitten oli eri puolilta valtakuntaa koottu verkon yli, jotka sitten saavansa tiedon perusteella laati sitä kerran vuorokaudessa olevaa tilannekatsausta, ja siihen liittyy muun muassa myös se Kopernikuksen tuottama data, ja sitten tuki. Eli tämä on se meidän rakenne niin millä me sitten tuetaan toimivaltaisia viranomaisia tai toimivaltaista viranomaista, tässä tapauksessa pelastuslaitos. Ja täällä tapahtui tuossa tilannetoimistossa meillä se Kopernikuksen ikään kuin
operaatiotilaaminen, AOI, eli ne, niiden alueiden määrittämiset, mitä tehtiin, ja sama toteutui sitten vähän pienemmällä henkilöstöllä nyt keväällä. Mä palaan tähän kuvaan ja ajatuksen oikeastaan tästä, mikä liittyy nyt tähän tämmöiseen pohdintaan siitä, että kuinka vahva meillä on ja tulisi olla suunnitteluun ja johtamisen tukeen liittyvät rakenteet. Puhutaan sitten pelastustoiminnan johtokeskuksesta, aluehallintovirastoista tai jostakin muusta, mutta jos puhutaan pelastustoimen linjasta, ehkä sen takia palaan tähän. Ja tuossa kuva se, miten se käytännössä toteutettiin, ja ehkä taustalle hyvä tietää, koska se Copernicus-satelliittikuvantaminen yhtenä suorituskykynä, miten käytettiin, mutta jotta tulee kuva siitä, että miten tämä meidän tuki toimivaltaiselle viranomaiselle, joka tässä linjassa oli tietysti pelastuslaitos, niin tuo on se rakenne, mikä jo oikeastaan perusmenettelynä luotiin 2020, ja tämä on voimassa edelleen, eli kun maaliskuussa alkukeväästä tiedetään, että okei, mikä tulvaennuste on, siinä täsmennetään nämä kuvat, ja tämä kuva on 2020, eli pelastustoiminnan johtokeskushan ei ollut vielä, oikeastaan se oli vasta kesäkuun alussa sitten, kun he ottivat operatiivisen kokonaisjohtovastuun tuossa tilanteesta, niin siitä vasemmalle kunnat, muut toimijat, toimivaltaiset viranomaiset, tulvaviranomaiset, jotka johtaa sitä pintatilannetta. Ja meidän rooli siinä värissä tilannekeskuksella, me tuotettiin niitä tukipalveluita, mitä oltiin pelastuslaitoksen kanssa sovittu, ja näitä oli muun muassa tämä Copernicuksen aktivointi ja sen materiaalinen tuottaminen sitten tuonne pelastuslaitoksille, kunnille ja muille. Ja sitten tietysti ministeriö siinä, eli nyt jos käytän oikeita sanoja, niin jotta menee tismalleen oikein, niin me tuemme toimivaltaisia viranomaisia, aluehallintoviraston, ja avustamme sisäministeriötä. Ja tämähän järjestelytoimintamalli sovittiin jo aikaisessa vaiheessa, ja mitä me käytettiin sitten siinä, niin oli jotke ja muut yhteydet. Eli tämä on semmoinen hyvä tiedostaa, ja tietoisena siitä, että eri puolella valtakuntaa rakenteet ja suorituskyvyt niin pelastuslaitoksilla kuin sitten tietysti aveilla on erilaisia, mutta tämä on nyt lappilainen ratkaisu niin kuin toistaiseksi, millä me edetään ja mennään. Ja nimenomaan pelastustoimeen tai pelastustoimintaan liittyvissä tehtävissä. No sitten muutamia nostoja oikeastaan ja täydennyksiä tuohon, mitä Juha tuossa totesi, että miten nämä aktivoitiin, niin se vasteaika tosiaan, niin kuin Juha tuossa totesi, että noin 24 tuntia, pitää paikkansa, se on hyvä varata siihen. Ja nyt semmoinen tarkennus oikeastaan, että se 2020 tilanne, mehän lähdettiin sisäministeriö ikään kuin edellä, mutta valtioneuvoston tilannekeskus, semmoinen tarkennus siinä on se kansallinen, eli yhteyspiste tuonne Copernicukseen ja ERCC:n päin. Mutta toki hyvin tapoihin kuuluu se, että sisäministeriö päivystäjille soittaa, tämmöistä me olemme suunnittelemassa, mutta sen jälkeen sen käytännön työ niin ja yhteistoiminnan niin kuin VN-tike, eli ainakin tänä keväänä niin sisäministeriön päivystäjälle soitto VN-tikeen, avaus, okei, okay. Ja siinä vaiheessa oikeastaan SM-päivystäjä tippui ikään kuin taustalle, eli oli liitettynä siihen sähköpostiketjuun ja asioitiin suoraan VN-tiken kautta, ja sitten kun VN-tike sai putket auki, niin sittenhän VN-tikekin jäi siinä tiedoksi osastoon, eli se on hyvin suoraviivasta, ja vasteaika on juurikin noin, että jos me iltapäivästä lähetettiin AOI, eli tukipyynnöt, ja sieltä tuli sitten prosessi, niin aamulla oli sitten vastaus olemassa, että okei, kuvantaminen voidaan aloittaa. Se on hyvä huomioida niin kuin tässä, mutta kokonaisuudessaan mun mielestä sujuvaa, mutta huomioitavaksi siihen, että kun tilannetta johdetaan ja tilannetta suunnitellaan, sitä operaatiota, niin mikä se vaste niin kuin tässä on, jos dataa tuolta kautta haluaa, niin itse asettaisin sen 24 tuntia etupeltoon, niin sitten ehtii hyvin. No, tässä kuva sitten, taitaa Kimmokin olla linjoilla siellä meidän operaattoreista, jotka sitä täysin teki.
oikeastaan viesti on se, jo mihin Juha viittasi. Eli jotta esimerkiksi tästä suorituskyvystä saadaan tehoja irti, niin se vaatii resursseja. Se vaatii asiantuntemusta. Se ihan, että määrittää niitä kohteita, osata piirtää ne. Sehän ei ole mitään vaikeaa. Itsekin osasin sen tuossa, kun herrat olivat tehneet hyvän pohjan, niin keväällä, tänä keväänä, niin tämän vuoden keväällä, niin ihan niin kuin pystyttiin tekemään. Plus sitten kun koulutuksen, siellä on olemassa lomakkeet ja se on aika suoraviivaista ja työkalut löytyy netistä. Eli se ei vaadi. Mutta anyway, jotta pystytään sitten analysoimaan ja siinä henkilöstöä, niin mitä tämä niin kuin johtokeskuksen orgaanissa tarkoittaa siihen suunnitteluun, analyysiin ja arviointiin liittyvää, semmoista, mikä tietysti liittyy omaan toimintaan, koska sama viestihän menee sitten tai sama data menee tulvaviranomaisille, syke, näin, ja siellä on sitten omat asiantuntijat, operaattorit, jotka sitä tietoa analysoivat. No tuossa kuva sitten siitä käytännössä, että miten se tulvataan tämän vuoden keväältä, että miten niitä määritettiin, eli se on yksinkertaisesti piirros, sitten kysymyksiä, ja siinä tietoa vaihdetaan tai määritetään ne, ja semmoinen huomio, miten me käytännössä tänä keväänä prosessi meni, eli aika sujuvasti, kun todettiin, että me oltiin saatu putki auki, okei, kuvantaminen tuli tuolla aikataululla, niin siinä vaiheessa todettiin, että on parempi, että me avina tai pelastuslaitos jää taustalle ja annettiin sitten syken asiantuntijat tarkemmin määrittää, että mitkä niitä kriittisiä alueita on. Ja se ainakin osoittautui nyt aika hyväksi toimintamalliksi, jolloin syken asiantuntijat ja hydrologit pystyivät katsomaan, että okei, mitkä on niitä kohteita X plus 3 vuorokautta tai N plus 3 vuorokautta, mihin sitä kuvantamista kannattaa kohdentaa, ja he pystyivät määrittämään sitten näitä kuvattavia alueita, ja se sujuu vallan hyvin, mutta ikään kuin se prosessin hallintaa ei siirretty niin kuin missään vaiheessa sitten niin kuin meiltä pois, mutta sehän on vain sopimisasia, eli se käytännön yksityiskohtien ja datan siirto niin kuin sinne kuvantamisalueesta, niin tehtiin näin ja se toimi vallan hyvin. Ja tästä oikeastaan uudestaan tämä kuva, että kuvan hyödyntäminen. Ja nyt mitä tässä on tapahtunut oikeastaan tuotekehitystä tavallaan, että mitä tämä kuva kertoo. No itselle tämä kertoo sen, että nyt kun näitä on 4-5 kuvaa ja ne levitetään seinälle, pystytään alkaa tekemään johtopäätöksiä, miltä kokonaisuudessaan Lapin alueelta näyttää, miltä se näyttää kriittiseen infraan, ja nyt puhun laajemmaltikin kuin pelastustoimeen tai toimintaan liittyen, mikä on sitten tietysti sitä meidän silmälaseja ja mitä arviota me teemme siitä. Niin, algoritmi, joka näissä kuvissa on, älkää kysykö, mitä se tarkoittaa, mutta tässä oli semmoinen havainto, mikä tuli tuolta syken suunnalta ja toivomus, mikä meni sitten eteenpäin, ja käsitykseni mukaan se on mennyt tietona myös tuonne Kopernikuksen tavallaan sinne kehittäjille, että ne algoritmit, mitkä näiden kuvien sisällössä on, niin palvelee paremmin esimerkiksi tulvatilanteessa hydrologiaa ja näitä. Eli nämä on niitä käytännön juttuja, mitkä niin kuin mun kokemuksen mukaan aina kehittyy ainoastaan, kun niitä ajetaan, ja oliko se järjestelmä mikä tahansa, jotta ne ikään kuin tietotarpeet tulee sitten toteuttajille. Ja syke, ympäristökeskus pitää tätä hyvänä järjestelynä, eli dataa, he saavat dataa siellä ja totta kai katsovat kuvaa eri tavalla ja lukevat sitä eri tavalla kuin me niin kuin pelastusviranomaisina tai siviilivalmiuteen liittyen niin tuommoinen nosto tuosta. Ja oikeastaan skippaan tämän näin, ja ehkä semmoisena nostona nyt tähän ja oikeastaan keskusteluun myös, että niin kun mainitsin tuossa, niin meillä Lapissa on toimintamalli, joka on sovittu, että niin koronatilanne, maastopalo, tulvat, muut, niin me aluehallintovirastossa tuotamme sellaista tuotetta kuin Lapin alueellinen tilannekuva, me puhutaan laavitikasta, joka ei ole pelastustoimen tilannekuva, vaan se on yhteinen, joka on keskittynyt Lapin alueen kriittisiin toimintoihin,
Meillä on tuote olemassa siitä, joka on käytännössä 5 ydindiaa, jossa on tilanne nyt, kehittyminen, matriisi, meidän johtopäätökset, suositukset, ja se on se meidän toimintamalli, millä me tuemme sitten toimivaltaisia viranomaisia tilanteessa kuin tilanteessa, ja se sijoittuu nyt nimenomaan tuohon tasoon. Ja tämä on oikeastaan nyt sitä keskustelua, mitä tuossa Juhankin kanssa ja Juhakin nosti esiin, että kun eri alueilla on esimerkiksi pelastuslaitokset erilaisessa vireessä, löytyy suorituskykyä, mutta edelleen mun oikeastaan niin kun väite on se, erittämättä mitään pelastuslaitosta tai avia, että meidän tulisi tähän suunnitteluun, laajojen operaatioiden suunnitteluun varata enemmän resurssia ja tietysti kouluttaa asiantuntemusta. Ja tämähän ei ole kenenkään vika, vaan se on ehkä meidän toimiala vaan tämmöinen, me ollaan totuttu niin kuin reagoimaan, hoitamaan keikka pois ja sen jälkeen varautumaan seuraavaan, mutta niin kuin tiedetään, otetaan nyt verrokki myrskyihin varautumisesta, viittaan 2010 asti ja Veera, kun se tuli tuolta, aloitti Etelä-Karjalasta ja pyyhkäsi siitä yli niin nyt ollaan jo siinä tilanteessa niin vuorokausiaikaikkunassa hereillä hyvissä ajoin, mutta meillä on sitten paljon muitakin, mutta miten meidän johtamiseen, tilanteen johtamiseen, nyt mä puhun siitä alueellisen tason johtamisesta ja yhteistoiminnasta, niin ainakin itse tunnistan, ja tietysti Lapissa se on hyvä todeta, koska meitä on hyvin vähän, niin silloin ehkä tämmöiset ratkaisut, mitä me olemme tehneet täällä, on luontevia tänne, mutta muilla alueilla se saattaa sitten ilmetä muulla tavalla. Itse näen niin, että sillä ei ole merkitystä esimerkiksi tämä, että kuinka vahva se suunnittelun tuki on niin onko se pelastuslaitoksella, onko se jossakin muualla. Ja tietysti nyt jos mietitään aluehallintovirastoja ja nykylainsäädäntöä, niin muistutan vaan siitä, että lakisääteisestihän meidän laki aluehallintovirastosta tulee se, eli me klausuuli, että me tuemme toimivaltaista viranomaista häiriötilanteessa, ja se tarkoittaa muitakin kuin pelastustoimia. Tämä on hyvä muistaa. Mitä se sitten on? Niin käytännössä se on sitä, että niin kuin olen aikaisemminkin todennut, että joku tilanne tulee, niin minä soitan Markukselle, että okei, tältä näyttää meidän arvion mukaan, niin miten voidaan olla tukena ja miten me avustamme sitten SM:ää, niin yksinkertaisuudessaan lähtee tästä. Tässä oikeastaan mun niin kuin ajatuksia ja nostoja tuohon satelliittikuvantamisen käyttöön ja tosiaan tuo, mitä Juha tuossa totesi, eli meillä on suorituskykyä, hyvää suorituskykyä ja ehkä se etupainotteisuus myös siitä, että ja tämähän on viesti myös tuolta Copernicuksen ja ERCCn suunnasta, että Copernicuksen tuottamia palveluita tulisi käyttää ikään kuin jo varautumisvaiheessa. Varautumisvaiheessa, joka tarkoittaa sitä, että ei odoteta ja otetaan nyt se tulvatilanne, että missä vaiheessa. Se on ehkä helpompi vetää siihen, että missä vaiheessa me aletaan tilaamaan jo sitä kuvaa, ja mä näkisin, että esimerkiksi ensi keväänä, jo kun se tulva lähtee nousemaan, niin aletaan ottaa sitä kuvasarjaa, puhalletaan putket auki, kun nähdään, että miten se tilanne lähtee kehittymään, niin sitä volyymiähän voidaan aina sitten tiivistää, että on se kerran vuorokaudessa tai kaksi kertaa vuorokaudessa tai jotakin riippuen tilanteessa, mutta se ikään kuin prosessi on auki ja dataa on saatavissa siellä jo riittävän ajoissa. Tässä oikeastaan mun ajatuksia nyt täältä Saariselältä, niin Juha, mä päättäisin tähän ja omalta puoleltani. Kiitoksia. Kiitokset Jonille sinne Saariselälle. Ja tässä kohtaa meillä olisi aikaa ja tilaa keskustelulle kysymyksille. Meillä on oikeastaan tullutkin tuossa chatin puolella. Voi ihan avata mikin ja kameran ja kysyä livenä tai sitten tuonne chattiin voi laittaa, niin chatissa meillä on tullut kysymys, missä on kysytty, että miten tämä kokonaisuus on otettu huomioon alueellisissa kehittämishankkeissa. Ainakin itse, toki nyt työelämästä pois olleena hetken aikaa, niin ei ole tarkkaa kuvaa siitä, että miten näissä alueellisissa tilanne- ja johtokeskushankkeissa tämä olisi tunnistettu, mutta tämähän nyt olisi ehdottomasti yksi kyvykkyys monen muun asian joukossa, joka kannattaisi myös tässä kohtaa, kun nyt sitten Pirkanmaan ja Länsi-Uudenmaan ja Pohjois-Savon pelastuslaitokset näitä miettii,
miettii tulevaisuutta sitten, että mitä tulee tämmöiset laajempia alueita palvelevat tilanne- ja johtokeskukset olemaan ja mitä niiden pitää pystyä tekemään, niin tämä on niin kuin yksi semmoinen asia monen joukossa, mikä sinne ehdottomasti kannattaisi sitten lisätä. Mut vastauksena kysymykseen, niin ainakaan itsellä ei ole tietoa, että onko noissa hankkeissa Kopernikusta nimenomaisesti sitten tunnistettu ja sitä tarvetta niin kuin pystyä sitä operoimaan. Juha, saako? Anna mennä. Tähän väliin. Oikeastaan Kimmo, kun on mun käsittääkseni linjoilla, niin olisi hieno Kimmo, jos avaisit vähän niin kuin omia käytännön kokemuksia ja havaintoja nyt tuosta siitä vedosta, kun olit täällä ylhäällä, niin miten sä näet? Näet ihan käytännön järjestelyynä tai muuten, niin mitä tuo Kopernikuksen käyttö ja tuottama lisähyöty, niin kun, mitä ajatuksia sulle tuli siitä? Jos puheenjohtaja tämmöinen välikysymys niin kun, tästä. Antaa palaa vaan. Joo, tervehdys vaan kaikille. Kimmo Koskinen ja virkatöissä Pirkanmaan pelastuslaitoksella tällä hetkellä vanhempainvapaalla. Tosiaan 2020 niin oltiin Alanderin ja Hentun kanssa siellä Lapissa ja oikeastaan se oma kokemus siitä Kopernikuksen käytöstä oli sellainen, että niin vaikka se alkuun vaikutti vähän siltä, että se olisi niin kuin monimutkainen se tilausprosessi ja että noin niin kuin paljon täytyy niin kuin osata tavallaan valita kriteereitä sille tuotteelle ja niin ominaisuuksia sille tuotteelle ja näin päin pois, mutta niin sitten loppupeleissä niin se oli kyllä aika yksinkertainen ja helppo toteuttaa. Se oli niin kuin se mun kokemus siitä. Ja toinen, mitä niin kuin siihen, kun siinä sitten tutustuttiin vähän tarkemmin, niin yllätti tavallaan se niiden tuotteiden moninaisuus, että kuinka paljon erilaisia tuotteita sieltä voidaan saada. Et kun vaan niin kuin tietää ja osaa pyytää ja niin jos ei sitä osaamista itsellä ole, niin sieltä varmasti löytyy asiantuntija, kuka sitten neuvoo, kun vaan osaa vähän niin kuin kuvailla sitä tilannetta ja sitä tarvetta, että mitä nyt tässä kohtaa voisi niin kuin tarvita. Ja sitten oikeastaan se oli mun mielestä tosi hyvä, mitä niin Laavitikä järjesti sitten tämän tilanteen jälkeen. Että tätä niin kuin käytiin läpi ja oli nämä sykkeen asiantuntijat ja muut, niin sieltähän tuli tosi hyviä niin kuin nostoja myös sieltä, että se yhteistyö ihan näiden niin kuin suomalaisten toimijoiden kesken ja heidän asiantuntijuuden hyödyntäminen ja niin kaiken tämän tiedon tavallaan niin kuin kokoaminen yhteen, niin antaa kyllä varmasti aika hyvät välineet ennustaa niiden tilanteiden kehittymistä. Tämmöiset kokemukset mulla niin kuin päällimmäisenä tulee mieleen. Jees, kiitos puheenvuorosta. Ja juuri toisena 20 siellä Avissa Lapissa mukana olleena, niin sanotaan, että varmaan se kokemus siitä hankaluudesta meille Kimmon kanssa tulikin, että kun ei ollut tietoa, mutta sitten tavallaan, että jos se tieto olisi ollut meillä, niin kuin tuossa puhuttiinkin vähän best practicesista, niin lopulta kyseessä ei ole mitenkään kauhean monimutkainen asia, kun tietää, mitä tekee, mutta se, että me hieman jouduttiin kaivaan sitä tietoa ja sitten sisäministeriön päivystänsä tulee henkilö, jolla oli paljon ymmärrystä ja kokemusta taas sitten tästä Kopernikus-asiasta, niin häneltä saatiin todella paljon sitten arvokasta tukea. Että jos tiedon joutuu etsimään, niin sitten se on tietysti aikaa vievää, mutta jos kaikki olisi niin kuin valmiina, niin tämä ei mitenkään hirveän monimutkainen prosessi sitten ole. Ja samaa mieltä tuossa, mitä Joni hienosti sanoikin, että tärkeää myös niin kuin jo se ennakoiminen ja varautumisvaiheessa niin kuin miettiä ja pyytää sitä materiaalia. Silloin se palvelee meitä kaikkein parhaiten varmasti. Oliko vielä ainakin tuolla chatissa joku kirjoittaa, katsotaanpas. Tomi on laittanut, että tuossa voisi olla hyvä syöttö tuohon valtakunnalliseen suorituskykyhankkeeseen. Ja näin juuri yksi syy, minkä takia tänään tästä asiasta puhutaan, niin se, että tämäkin saisi sitten
näkyvyyttä, ja koska tämä nyt ei lisäkustannuksiakaan pelastustoimelle tai tilaaville viranomaisille sitten, kuka tilaakin, niin niin nähdään, että tämä parantaa meidän niin kuin kykyä varautua kansallisesti ja paikallisella tasolla myös sitten, niin nähdään, että tässä olisi semmoinen yksi lisä sinne varautumisen työkalupakkiin, etenkin tämmöisiin niin kuin pitkäkestoisiin luonnonkatastrofeihinkin ja miksei myös sitten vaikka metsäpalojenkin niin kuin alueiden kuvantamiseen ja jälkianalysointiin sitten. Oliko vielä? Jos, niin sanon vaan. Joo, semmoinen tuli mieleen tuossa noin, että niin, siellähän on niin kuin Kopernikuksen ja pelastuspalvelumekanismin kautta saatavilla aika paljon jo niin kuin valmista dataa, mikä niin kuin perustuu just tähän Kopernikuksen käyttöön ja niin niistä johdettuihin analyyseihin, että siinä niin kuin pelastuslaitosten varautumisessa ja niin kuin suunnittelussa niin tämä olisi varmasti niin kuin varsin hyödyllinen työkalu myös, että noin niin kuin jo siinä vaiheessa ennen kuin mitään keikkaa onkaan niin varmasti kannattaisi hyödyntää. Kyllä. Ja se, että niin kuin tässä nyt on puhuttu esityksen aikana paljon tästä materiaalista ja tuossa nyt parissa slaidissa mulla ja Jonilla sitten oli noita kuvia, niin ehdottomasti kannattaa mennä tuonne Kopernikuksen kotisivuille ja sieltä myös katsoa, niin kuin sanottu, että sieltä näkee sitten sitä ihan niin kuin NS-ajetuista keikoista näitä tilattuja materiaaleja, niin kuin esimerkiksi nämä Lapin tulvat, ja sitten on myös ihan tätä tämmöistä, mitä he tuottaa niin kuin viikoittain tai päivittäin, tämmöistä niin kuin yleisdataa, niin kuin maanpinnan lämpöä ja kaikkea tällaista, että todella niin kuin mielenkiintoista ja varmasti myös hyödyllistä materiaalia osittain, niin siellä pystyy sitten perehtymään siihen, että mitä siellä saatavilla on. Kannattaa käydä tsekkaamassa. Onko vielä ajatuksia, kysymyksiä vai siirrytäänkö? Ainakin Jonilla on vielä käsi pystyssä, mutta... Joo, kiitos. Tuommoinen vaan, jos hetkinen, otapa käden pois sieltä paistumasta, että jos joku ihmettelee, että miten me tänne Juha ja Kimmo sitten niin kuin vedettiin mukaan tähän tilanteeseen, niin lyhyesti vaan ja hyvä tietää se, eli kun totesimme 2020, että ennusteet näyttää siltä, että kerran 50 vuoteen tulva kohtelee tulisi Lappiin ja siinä sitten pelastuslaitoksen kanssa suunnittelutyötä tehtiin, että okei, mitkä on resurssit, miten me hoidetaan, miten me järjestellään, eli nyt se kuva alkoi lähteä tulemaan siitä, niin jo siinä vaiheessa todettiin sitten, että ikään kuin pelastuslaitoksen kanssa sovittiin, että me varauduttiin Host Nation-toimintoihin ja myös muiden suorituskykyjen käyttöön, eli oikeastaan niin kuin se koordinaatio, jos tarvitaan ulkopuolista apua, ja siinä virisi sitten ajatus nimenomaan, että okei, jos me tarvitaan Lapissa EU-pelastuspalvelumekanismin toimijoita, niin mistä me löydetään asiantuntijat tänne? No meillä on rosterissa, taitaa olla 200 koulutettua asiantuntijaa nimenomaan desk officereiksi, jotka on koulutettu näihin tehtäviin tukemaan toimivaltaisia viranomaisia ja mietittiin, että miten se kansallisesti tehdään. No, niin kuin tiedetään, siinä on tiettyjä hitauksia, mutta saimme sen kuitenkin niin, että saimme viestin rosterille ja rosterista 28 ilmoitti asiantuntijaa, siis koulutettua asiantuntijaa johtamisen tukeen tai jos mä käytän sitä sanaa, ilmoitti, että on käytettävissä, josta 5 vedettiin mukaan tähän. 2 meille, 2 pelastuslaitokselle ja 1 toimi etänä. Eli tämäkin semmoisena taas suorituskykyyn, kun me resurssit on pieniä, niin vaan muistutuksena, että me osataanko me hyödyntää riittävästi sitä osaamista, mikä meillä jo on, koska meillä kuitenkin toimivaltuudet on siitä siihen niin kuin tehdä. Ja tätä keskusteluahan sitten käydään muun muassa noissa kehittämis niin kuin asioista. Ja tämä tehtiin tämä asiantuntijoita, eli näiden EU-rosterissa olevia asiantuntijoita vetosi tehtiin ihan sopimus teitse, eli siinä aluehallintovirasto oli se, joka teki näiden asiantuntijoiden kanssa sopimuksen tehdystä työstä, ja sitten me jaettiin
tosiaan niin kuin sanoin, niin niitä asiantuntijoita tuonne sen mukaan, mitä oltiin esimerkiksi pelastuslaitoksen kanssa sovittu. Mutta semmoisena muistutuksena vain tässä. Jees, mainio taustuttamista tuohonkin, että ei vaan tipahdettu Kimmon kanssa sinne, vaan tämä prosessi meni näin, ja sillä myös mielenkiintoinen avaus siinä mielessä, että kun meillä on pelastuslaitoksen henkilöitä jonkun verran, ketkä on niin kuin kouluttautunut tuohon kansainväliseen pelastustoimintaan ja EU:n pelastuspalvelumekanismin kursseja käynyt, niin se, että heitä sitten pystytään myös käyttämään kansallisesti, mikä nyt yleisestikin ottaen on tahtotila, niin tämä oli myös siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen avaus, tämä kevättulva 2020, että siinä sitten hyödynnettiin ihmisiä, kellä oli sitten tietynlainen ymmärrys- ja koulutuspohja, niin katsottiin, että ketä laitoksella on saatavilla, ja sieltä sitten Jonin firma poimi, en tiedä nyt sopivimmat, mutta ainakin parhaiten saatavilla olevat henkilöt. Oliko vielä käsiä pystyssä, ei ainakaan näy tänne, tai oliko chatissa, ei chatissakään kellään enää kysymyksiä, ajatuksia. Kiitos kaikille mielenkiinnosta ja mukana olemisesta. Haluaako herra Henttu sanoa vielä jotain voimallista loppuun? Ei, hyvät puheet pidit loppuun. Tämä selvä.